No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Nyt olisi tämmönen, oliko tämä nyt 308 Pösö SV 1.6 turbodiisseli HDI, kun tämä nyt on malliltansa. Jakopääremontti ja öljynvaihtoja. Niin poispäin. Tulee muutamassa osassa tämäkin video. Tässä menee monta tuntia. Saa sitten pitempää lyhyemmissä pätkissä katsella. Aloitellaanpa homma. Sieltä nyt ei paljon näkään. Todennäköisesti tuohon kohtaan missä työskennellään. Sitten kun alkaa tuo jakopään purku, niin katsotaan, sieltä löytyisi joku lähempi paikka. Missä niin näkis vähän jotakin mitä siellä tapahtuu. Mutta eipä siinä. Minä aloittaa renkaan pois ja siitä lähdetään eteenpäin ja pohjapanssari ja öljyt valumaan. Muuta kuin hommia. Asenteella kiinni. Asenteella kiinni. Tässä on kyllä jotakin ihmettä tässä hylsyssäkin. Tällä on oikein mitään avata. Tää helvetin hitsipaskaa tuolla on hylsy täällä. Niin on niin kuin entinen hylsy. Ei sen joo, ja kirkkaalla hylsyllä mennään. Ei hyvä juttu, mutta
on niin laiska, että ei jaksa ottaa nosturta enää alaskaan tuota. Vähän se huijattaa. Ihan inasen vaan huijattaa. Hylsyhalki. Älä nyt sano, että tuli ainut tysi tosta ne hylsy. Vittu kun ne pitää vettää nuo saatanan tiukkaan nuo pultit. Joku vähän teitä siitä sieltä. Ei mitään järkeä, se kuitenkaan kuin 100 newtonia vai vaan kun se alumiinivanteli jopa 110. Hirmuiset. Ei, tuo on pienelle. Meni höpöksi ihan heti alas. Kotiin alakuja saa ihan häneksi. Ai mun pitää käydä ostaa siihen uusi hylsy. Tätä hommaa ei kannata katsoa. Tässähän ei käy mitenkään hyvästi. Kun Jari Jättiläinen käy rengaspuutteja vähän laittelemassa. Tuohon, mutta toinen putki. Tää on renkaiden kiintoa, mutta ei niitä sillä lailla pidä vääntää, että eikä tämä auki. Ei. Tuo yksi hylsy mennyt paskaksi ja yksi tämmönen Kouvirolenkin moinen. No vielä on yksi. Koitetaan sillä vielä. Läkää hyvä tiimi vääntäkö renkaita näin saatanan tiukkaan. Se lähti kyllä. Nyt se ei tarvitse kun tämä rengas vaikuttaa. Tää 10 newtonia nimittäin riittää. Ensimmäinen. Se tuo vaseliini. Oho. No jatkan tästä vetämistä. No se on mistä se.
Kesän ensimmäinen pörjäinen. No niin, millä se tämä onkin? No niin, vaikka mä nipsuttimia. Nipsuttimilla. Nehän lähtee näillä työkaluilla. Oikein nätisti. Tuottaa työtä. No täällä on lamppuna rakoiikana. Tuolta puu. Tuolta, mistä tuonne pääsee, mikä siellä on? Ja mitkä on tuolla välissä? Ei oo halkaistavakaan versio tämä. Tuossa on tämmönen sisään painettava. Jääkö se talteen johonkin? Eihän tuota satana ruuvia se. Otapa tuosta noita meisterin usein. Ei minun silmillä näe, että mikä on mikäkin koko. On kiinni. On meidän pojat. Onko se irti? Mikähän sieltä tipahti? On täällä lisääkin vielä. Täällä on sekaisin ristipäätä ja tässä on kesä ristipäätä. Ja että miksikö mulla on auto näin alhaalla? Minä tykkään tähän mielellään makkoillen tai istuoltaan näitä, kun silloin käsissä enemmän voimaa ja niskat ei ollut niin kovalla rasitukset, kun mennään nuo niskat vähän vihotellut viime aikoina, niin tämä on mulle helpoin asento tehdä. Korkeuttahan tätä tallisaa nyt ei riitäkään ihan sille, että saisi seisomakorkeudelle, mutta niin saa sen tuohon navan korkeudelle, mutta niin sitten taas ei yllä enää tuonne konehuoneen puolelle. Tämä on ihan hyvä. Olisiko pitää yrittää siivoamaan tavuli tässä väliin? Ei sitä kriini oman vehkeen kanssa painanut pari päivää. Mikähän ne nuo? Kattopeltiruuvejahan ne. Oliko se irti siinä? No. Niinhän sieltä. Otetaanpa se tuo. Eipä se tuo panssarikaan kovin monella enää kiinni. Otetaan sekin pois.
Tuossa on vielä mukavasti vielä tommonen 1 kappale Mersun vaihelaatikoita ja Oletko onnistuttu saamaan kiinni? Voi vittu, kun on öljys. Mistä tämä näin vuotaa öljyä? Oli se kyllä päälypuoleltakin niin öljyssä, ettei nähnytkään edes konetta. Sen pessiin tuossa kyllä, mutta mistä tämä näin paljon vuotaa? Mä täällä konnosekkaan öljyä yhtä. Tää on ihan öljynpeitos. Vaatis kunnon pesun, että sais tietoa mistä se tulee. No ei se mitään, pannapa öljyt valumaan, jos sillä on jotakin mitä valuttaa. Kattopelti ruuvittua syrjemmälle. Luultavastihan se on 19 vuoki. Nyt kun sanomaan ääneen, niin eihän se oo. Niin sanoo. Laitetaan 2-1 tonne. Onko se tie voittaa? Oi. No, tämä ei ollut tuntelaki. Mustaa kultaa. Tuosta on mikrokuituliina oikein, mihin kuivattaa sortta hänsä. Sisältöasuoja paikattaa. Tulee enää tulla tupsi. Mistä sitten lähdetään? Siitä, että lähdetään tuo lamppu tuolta. On kyllä helvetti öljy. On kyllä öljyä, ei voi muuta sanoa. Mikäs tässä ampuu? Onpa kyllä. Toistan edelleen itse, että on kyllä öljy. Enpä muista milloin olisin nähnyt näin. Yhtä kone ulkopuolelta. Sisältä varmaan vielä kauan. Eiköhän se tukki risti tässä toi. No, ota tuosta tuolta. Nippu sitä se poikki tuolta lokille, kuinka jo hoitaa. Aletaan tekemään tietä jakopäätä kohta. Tuo tuonne. Ottaa tuoltakin ja puuttikin auki. Joo. Niin tuo kiristi, miten se pelaa. Keskitetään tämä nyt siihen. Tuonne pääsee liikkuu ja tuohon pitää työntää tappi, niin siihen se lukittuu.
Sehän mulla oli Hiltin naula. Tuossahan mahtuuko tämä tuohon reikiin? Ja veikkosta se mahtuu. Avaimen tuossa ei ole paikkaa. Se täytyy tosta niinku vääntää tosta päästä siis. Siinäkin on olemassa oma työkalu näköjään. Selvittäisikö me ilman oikea työkalu? Mahtuuko tuo siitä? Ei se ihan mahtu. Ei ihan, mutta otetaan siihen sopivan kokoinen hyllys avuksi. Viisitoista. Onko tehty siihen? Sitten vaan käännettää se tuonne ja Hiltin naula on siellä ja onkohan tämä Niko kaiken muistettu, että tästä vielä vapauttaa, että saapii tuon. Ristimen pois eestä. Kemmi on hyvä. Joo, ensin ehdottaa tuosta tuo. Sitten lukitaan se paikalleen. Olisiko ihan isolla reikä? Oletko 13? Onhan 12 siinä. Onko? Ei ole. Eiköhän mulla ole mennyt näin huonoksi. Ei tää ole enää kuluttajat. Minkä kokoisia ne on? En tiedä tarvitsisiko tätä edes irrottaa tästä, mutta minä nyt se irrottaa joka tapauksessa, niin ei saa oo ees. Ja nyt se lukitaan taas tuohon auki asentoon tuo. Tuo menis kyllä joku tiukempikin. No, olkoon tänne. Ja tuoltakin vielä. Se on tuo naula mulla tuossa ees. No höppö. Tässä on vähän lyhempi tuo mun naula. Sehän nyt ampuu sormille sitten kiristääkö tuo pultin tossa löysässä ei ole mitään. Tommonen kunnon vanha kunnon kauttapään ruuvi. 15. Hylsy on tosi hyvä. 308 1.6 HDI.
apulaitehiinan kiristäjään. 15 hylsyä pitkä jatko ja sen kun kääntää pois ja sitten vanhan ruosteinen ruuvi vaan sinne. Saa puuhata rauhassa. Onko nämä saman mittaisia? Ja alapuolesta. Lähtisikö täältä yläpuolelta sitten? No totta kai. Totta kai. Eli tuolle esis tuonne väliin, siellähän se onkin se kamera. Mä niin koko ajan peessäkin vielä kaiken lisäksi. Sitten on noita polttoainelinjoja tuosta kanssa vissiinkin vähän se joo eestä pois ja no niihin tämäkin. Nämähän jonkun sortin pikaviittiä. Varmaankin. Mä tuon hiltin naulat talteen vielä kun se on, kun ne menee aina hukkaan.